No niin, tervehdys jälleen kerran rakkaat internetin katselijat ja tervetuloa maailmankaikkeuden hömppäkanavan piiriin. Tänä päivänä lähetyksemme aikaistuvat joka kerralla. Tällä kerralla olemme iltapäivälähetyksessä järjestystunti nimisen ohjelman parissa. Ja sehän on tietenkin ohjelma, jossa pelataan Quakea. Ja nyt on sitten sellainen tilanne, että Twitchissä näköjään sitten on tullut joku uusi tämmöinen ominaisuus, että nyt ei olekaan enää ryhmiä tai tämmöisiä gruppeja, vaan nyt onkin sitten tämmöisiä tägejä tällä striimillä. Ja mehän laitettiin tähän tämmöiset tagit tällä kertaa kuin retro, vaikea tila, let's play, modattu, rento läpipeluu ja Suomi. Ja ne kuvannevat sitten tätä lähetyksen sisältöä toivottavasti erittäin kovalla tarkkuudella. Tarkoituksena on pelata Quakea hieman modattuna uutena päivitettynä versiona ja mehän jäätiin tuohon kolmosepisodin alkuun sitten, niin mennään sitä katselemaan. Ja vaikeustaso oli mun mielestä vaikea tila, eli senkin pitäisi olla ihan oikein ymmärretty. Katso taas, mitä tapahtuu. Mustaksi meni ja jumiin meni. Tähän tässä nyt käy. Saadaanko me tähän pelit näytölle? Tämä oli siis tämmöinen kuin Epsilon Build-niminen versio, joka löytyy kun googlettaa tuolla hakusanalla. Ja engine on semmoinen kuin Dark Places, eli pimeät paikat. Kai sitten, jos muistetaan oikein. Ja nyt siihen jo hetkeksi aikaa tuli jo oikea näkymä. Nyt sitten ongelma on vaan siinä, että toi hyppää tuo opsi hyppää aina väärään paikkaan, kun yrittää vaihtaa sitä näkyviin kunnolla. Ärsyttävää, kun se on täällä oikeassa näytössä, niin se aina hyppää väärään kokoon. Laitetaan se tollaiseksi, jos se olisi hyvä. Ei, silti se aina hyppää tonne. No piru vieköön. Hypätköön sitten. Ei kai sille mahda mitään. Mutta kuva ainakin me saatiin tähän näkyviin. Ja nyt se sitten hävisi siitä heti saman tien taas. No onpas ärsyttävää. Onpas nyt ärsyttävää. Eli laitetaan se nyt vaikka tolla tavalla ja katsotaan vielä uudestaan. No niin. Single player ja olisiko se hetkonen. Ja täällä ei nyt tietenkään taaskaan ole mitään slotteja sitten. Eli onko nyt sitten sillä tavalla, niin no joo, mutta eihän tässä voi edes tallentaa silleen, tai ei tarvitse tallentaa, koska tässä aina aloitetaan uudestaan tämä episodi siitä, mihin tästä alkukentästä, tästä introductionista, eli tämä on siitä jännä juttu. Ja me luvattiin siis hard mode, eli meidän pitäisi mennä tosta nyt sitten. This hall selects the hard skill. Päästiin siitä läpi ja sitten meidän pitäisi suunnistaa sellaiseen mestaan kuin kolmas episodi, alamaailma, eli Netherworld. This is the third episode, the Netherworld, primal fear in a strange dimension, eli alkeellista muinaista pelkoa omituisessa ulottuvuudessa. Ja se nyt tietysti kuvaa kyllä kaikkia näitä episodeja. Kaikissa niissä on tällaista muinaista pelkoa oudoissa ulottuvuuksissa. Mutta jatketaan siitä ja siinä teleportaatiolaite on valmiina meidät lähettämään vieraaseen ulottuvuuteen. Mennään katsomaan, miltä siellä näyttää alamaailmassa, The Netherworld. Ja tämähän alkaa tämmöisestä kuin terminaatiokeskus. Ja siis nythän me vissiin ei vielä olla siellä vieraassa ulottuvuudessa, vaan nyt me ollaan vielä maapallolla ja vasta tämä on se laitos, mistä meidät sitten lähetetään sinne varsinaiseen vieraaseen ulottuvuuteen. Ja olisikohan tossa joku secretti, kun siinä palaa tommonen valo? Ei näköjään, se on sitten ihan vaan
muuten vaan palaa valot. No, palakoot. Ja näkymät on jälleen ihan kiitettävän hienot kyllä. Kiitos tämän Epsilon buildauksen. Oma varjoankin voi säikkyä tässä nyt, kun se tulee noin isona tuohon noin. Koska sekin on tähän mallinnettu nyt sitten. Mut hetkonen, tonne ei pääse nytten. Tässä on vielä jotenkin este meille. Eli meidän pitää löytää nyt jotenkin joku toinen etenemisreitti. Mikäs se sitten oli? Koira jäi vähän jumiin jotenkin. No niin, nyt meni nuo portit auki ja sieltä tuli hirveä jengi sitten meitä vastaan. Ei ole minkäännäköistä muistikuvaa, että missähän täällä oli kaikki salaisuudet tässä kentässä, että... Apua! Täällä oli ainakin limaa ja se on ainakin huono paikka olla liman keskellä. Olipas se huono juttu. Olisikohan tuolla toisessa suunnassa ollut jotain parempaa? Pitäisikö se kumminkin käydä tarkistamassa, toi limasammi on toinen uloskäynti. Hetkonen, täältä pääsee tänne ulos, mutta... Tekohan tää vikatikki? Me kyllä kuollaan tänne nyt. Eihän täältä päässyt minnekään! Ei. Täällä oli hissi ylös. No en mä tiedä, lasketaanko tää nyt joksiku secretiksi. Ei tohon edes tullut mitään secret-informaatiota, mutta... No olipas se... huono temppu, mutta tulipahan käytyä. Jolta tuli koiruli vastaan. Nyt mielenkiintoinen juttu sitten tässä Twitch-hommassa on kyllä sitten se, että mitenhän niillä kaikille ryhmille sitten tapahtuu, että onko ne kokonaan hävinneet vai tuleeko ne jotenkin takaisin jossain vaiheessa vai mikäs homma tää nyt sitten oikein on, tää tagi juttu. Siinä on ydinpommi. Ne täältä olisi saanut tän. Tähän se teki. Täälläkään on mitään hienoja salaisuuksia. Ei näköjään. Tuolla on muuten joku tommonen... ...wood damage. Ja siinä näyttäisi olevan myös kultainen avainkortti. Eli kultapossu kerhoon päästiin nyt sitten. Sillä. Mutta tuolla olisi niinku, jos me mentäis
Tosta niin päästäänkö me tonne? Noniin, ensimmäinen sekretti löydetty. Ihan jo tässä on nyt hissi. Hissi tänne, mutta... Niin täällä on kultasella avaimella aukeava ovi sitten. On pakko olla secret, eikö? Ei, ei sekään ole. Mitäs nämä sitten? Jotain tietokoneen näyttöä täällä on. Hei, mitä helvettiä? Ihan viime hetkellä exitille mut tapettiin. Voiko olla totta? Mä joudun aloittaa tän alusta. No voi saatana. Meinas mennä ohi. No ei se mitään. Et menettänyt mitään, koska mä juuri kuolin exitille piruviäköön ja nyt mä joudun aloittaa tän kentän sitten pikauusintana. Tällä kertaa ei mennä tonne limakylpyyn, niin ei menetetä kaikkia terveyttä siinä hommassa sitten. Hyvää iltapäivää vaan. Tässä Twitchissä näyttää nyt tulee joku tämmönen muutos, että nyt ei olekaan ryhmiä, vaan nyt on tommosia ihme tägejä tossa ton lähetyksen alla, että sitä yritetään tässä nyt selvitellä, että mitä se tarkoittaa meille käytännössä. Ja uusi yritys päästä tuonne exitille kuolematta tällä kertaa. No niin, se meni ehkä vähän paremmin. Enkäs tonne pääse. Olisi just sen näköinen, että täältä aukeaisi joku exitti jonnekin salaiseen mestaan, mutta ei ilmeisesti. Täältä sai kuitenkin vähän noita hauleja lisää. Lähdetään sitten alamaailmaan. Eli vieraaseen ulottuvuuteen. Hieman mainostusta. Tänä viikonloppuna saattaa olla testissä uusi Mario-peli uudella tavalla striimattuna. Hyvä homma. Eli jos tällaista haluan nähdä, niin pitää suunnata YouTubeen DJ Hoddogin kanavalle. Mario-peli.
Ja nyt me olemme sitten vieraassa ulottuvuudessa. The Vaults of Zin on seuraava etappi. Ja kokeillaan tuota quicksavea nyt sitten, ettei meille käy köpelösti. Zinin nuo holvit. Jaha, ja sieltä tulee heti noita zomppareita, mutta me ei voida tappaa niitä, koska meillä ei ole nyt räjähtäviä laitteita. Onneksi tuolta saa sellaisen. Olen vaan tuolla laavassa eikä mitään välitä. Vettä sataa täällä. What the heck? Hienosti nämä dynaamiset varjot toimii tässä nyt kyllä laavan kanssa yhteistyössä. Mikäs pointti tässä on? Onko se vaan, että jos pääsee takaisin, mutta kai tässä joku muukin pointti täytyy olla. Ahaa, niin joo. Noin reput on tipahtanut tänne laavaan, pitäisikö hakea? Ai ai ai, parpaat palo. Onkohan tuolla jotain muutakin kuin kuolema? Olihan siellä. Mutta hopeinen avain jäi puuttumaan kuitenkin edelleen, eli mistäs me se löydetään? Se näkyisi olevan niinku tuolla. Ja joku sitä siellä vartioi, mutta mistä sitä luukku avataan nyt sitten oikein? Jaha, nyt loppu paukut. Pitää mennä kirveslinjalla. Päivää kirvesvartta. Vitsi, granaatin heittimet on aina niin tyhmiä. Niillä ei ikinä osu mihinkään. Tuolta lähti hissillä koko tyyppi nyt jonnekin muualle. Tuolta aukes nyt seinä. Täällä on joku teleportaali. Väistelee vielä. No eikö se nyt kuola? Nyt se delas. Onks tuolla toinen kaveri näköjään? Ei voi olla totta! Missäs mun tallennus on? Hetkonen nyt F9. Ai täällä on... Täälläkin on joku kaveri.
mun terveys on vähän huono. Huono terveyden tila. Miten toi granaatti vielä räjäytti mua tuolta noin kaukaa? Nyt mulla on ihan huono terveys. Piru viekään. Tuo otus pitäis nyt saada matkan päästä räjäytettyä, mutta nää granaatit on niin järjestäviä, ne ei osu maaliinsa vaikka mitä yrittää. Vieläkään et kuollu. Nyt! Sattuman kauppaa, mutta kuolihan se. 4 terveyttäkin olisi vielä jäljellä. No niin, ja sieltä tulee tietysti 2 lisää. Voi helvetin helvetin. Äkkiä karkuun. Tuleekohan ne nyt tuolla hissillä takaisin ylös? Ei. Ne ei saa käyttää tuota hissiä. Mikäs tuolla on joku salaisuus aukes? Secret area. Hetkonen, näkymättömyys, tuo sormus. Olisikohan siitä jotain hyötyä? No ei ollut! Mikä näkymättömyys sormus tommonen oli? Ne näki heti ja tuli silmille. What? What the fuck was that? Mitä hyötyä tollasesta näkymättömyyssormuksesta on? Mutta pystyisikö täältä ampumaan noita? No ei. Kuolikohan ne nyt molemmat? Apparently so. Jaha. Jaha, moi. Hei! Ärsyttävä splash damage. No niin, kiitos. Vähän terveyttäkin tarjolla. Nopeita noit jumpparit tässä. Ne tulee erittäin hitaasti sua kohti. No nyt multa loppu granaatit, nyt mä en voi räjäyttää tätä viimeistä jumpparia hengiltä. Mä
on umpikujassa vielä. Ehei! Tuon tyypin kanssa, kun joutuu lähietäisyydelle, niin se ei ole kauhean hyvä. Hyvä homma. Eli... Olisiko täällä jotenkin näiden sisällä? Tuolta saa lisää muuten granaatteja. Täällä on yhtään enempää meille mitään varusteita. Ei näköjään, eikö tuolla on muuten jotain. Gold key tarvii siihen. Eli pakko se on mennä tuonne alakertaan nyt sitten vaan ja yrittää pärjätä siellä. Pystyisiköhän noita... Jos täältä yläkautta yrittäis kurmottaa noita. Tosin tänne kuitenkin. Tää yrittää väistellä vaan, no niin. Wow. Niin siitä vielä toi kummituskin lähti erikseen eläilemään. Mitä täällä on sen kaveri? Voi helveti helvetti. Mä lähden vetää täältä ennen kuin se löytää mut. Yksi secret jäi löytämättä ja tuolla on joku ihmeellinen tommonen Jeesuksen kuva vielä tuolla seinällä. Sitä ei tullut huomioituakaan, mut silleen vähän outoa, että miksi täällä jossain vieraassa ulottuvuudessa on jotain niin kuin kristillistä kuvastoa sitten. Vaikea sanoa. Sitten ollaan Tomb of Terrorissa, eli mikäs tämä on? Terrorin hauta, kauhun hauta. Kauhu on haudattu tänne ilmeisesti. Ja täällä sataa vettä katon läpi, mitenkäs se on mahdollista? Nyt ei peliengine ole ihan tehtäviensä tasalla. Noin varjoefekti taas tässä. Tähän nousee tällaiset portaat sitten, kun painaa nappia. Jaha, nyt loppu taas sitten hyvät paukut saman tien. Joku zombi täällä örisee, siellähän teitä on. Mistä te oikein tulitte? Olisiko tuolla veden alla jotain meillä? Onhan siellä. Secret area.
Ettekö ne voi räjähtää piru vieläkään? Täältä lattiasta tulee niinku jotain nauloja meidän jalkoihin. Pitäis vielä painaa sequence complete. Ai, mikä määrä jengiä. Äkkiä karkuun. Tässäkin on joku Jeesuksen naama vaan täällä niinku lattiassa. Au. Ehkä nää on kristittyjä täällä universumissa, kuka tietää sitten. Täällä on tapahtunut ihan krusifiksejäkin vieläpä oikein päin, eli ei yhtään saatanallista meininkiä. Eli ehkä nää on sitten kaikki hartaita kristittyjä nää hirviöt täällä. En tiedä, en todella ymmärrä. Niinku ampua ohi joka kerralla. Granaatin heittämällä kaikki on mahdollista. Ja tossa on ihan selvästi joku ovi, joka avautuu varmaan, josta tulee jotain ansoja tai jotain. Jeps. Hän ja terveys rupee olemaan vähän huono taas. Vaarallista leikkiä granaateilla näin suljetussa tilassa. 6 terveyttä, no niin. Kai se riittää meille. Mistä sinä tulit? Täällä on koko portaat täynnä näitä tyyppejä. Miksi tää ei ikinä quickloada? Miksi aina aloittaa tän kentän alusta? Joo, eli ilmeisesti toi nappi nyt sitten kutsu lisää tyyppejä tonne portaille meidän kiusaksi. Pirullista, ja nyt se alkaa ollakin sitten vähän vaikeeta tuolla terveysmäärällä päästä ylös noin portaan. Ai, moottorisahalla maha auki. Ai. Hei!
Se on yksi granaatti, niin se on kuolema sillä. Piru vie! Tää yrittää väistää sitä granaattia. Pitäisikö ampua oma granaatti sinne vasta? Ei voi olla totta! Ei! Vitsi, mä tallensin just tohon paikkaan, missä se heittää mua granaatilla. Onneksi mä pystyn hyppäämään ohi siitä. Vaarallista, ja vieläkin se on elossa, vaikka mä heitin sitä granaatilla päin naamaa. Jokohan se nyt olisi kuolla. Nyt on vielä tommonen yksi tuolla. No niin, jokohan nämä portaat pääsis ylös. Ei tänne jäänyt mitään tarpeellista. Ei vissiin. Jaha, se oli exit. Ja joku sekretti jäi taas saamatta. Ja nyt tulee sitten Satan's Dark Delight. Saatanan pimeä ilo. Ihan saatanan pimeä. Siis saatanan pimeä. Mutta tota... Tää on myös semmonen kenttä, mistä päästään sitten tonne salaiseen kenttään, jos me onnistutaan löytämään täältä exitti sinne. Tää aukee joka suuntaan. Aha, täältä pääs kylpyyn. Sirius Samit mieleen. Samanlaista kalojen kanssa uiskentelu oli sielläkin. Sleeping with the fishes. Ai. Vitsi, toi työnsi niinku moottorisahan suoraan mun selkään, kun mä nousin ylös täältä. Todella ikävä tyyppi. Joo, ja alusta sitten menee tää koko homma. Pitäisikö meidän mennä toiseen suuntaan? Pitäisikö meidän yrittää katsoa vähän eri lailla tätä maisemaa? Onks täällä jotain muita etenemisreittejä? Tuolla ylhäällä on niinku jotain. Mutta tää ovi avautuu jostain muualta. Antaa se nyt sit heilua siellä, me varmaan palataan sinne jossain vaiheessa. Granaatillani. Vielä tuolla yksi jumppari jäljellä. Kalojen kanssa voi uiskennella missä vaan. Niinhän sitä luulis. Miten jos kala kuolema kohtaa? Ai vitsi, mikä täälläkin uiskentelee joku kaifari? Vitsi. Ei! Mitä toi granaatti otti kimmokkeen tosta veden päästä? Veden pinnasta. Vielä uudelleen. Hiru vieläkään.
kalojen kanssa voit uiskennella missä vaan, mut et millään niit saa vastaamaan. Ei se ihan niin se biisi kyllä ole, mutta jotenkin sellaisilla siihen suuntaan. Kertaa se ei saanut upotettua tuota moottorisahansa mun selkeen. Hän ja raketin heitin, vanha ystävämme. Se on erittäin hyvä noita zomppareita vastaan kyllä. Se auta kirveellä heiluminen. Eikö tonne ylös pääse? Ei näköjään. Mitä seisoo jo päällekkäin niitä niin paljon tuolla? Missä ihme sumutunnelissa me nyt oikein ollaan? Hetkonen! Me pudottiin tällaisen systeemin kyylistä. Kokeillaan uudelleen. Täällä on kyllä vähän vaikea suunnistaa, kun täällä on näin paljon summaa. No mitä helvettiä? Halo, lähteekö tää liikkeelle tää hissi? Ei. Se on jumissa. Mitähän tässä oikein olisi tarkoitus nyt tehdä? Meidän on pakko hypätä takas tonne veteen. Hetkonen, tuolla on joku teleportti. Apua! Okei, nyt me päästiin siis takaisin tähän kohtaukseen. No niin. Pirullinen ogre saikin meidät hengiltä sitten. Mm.
Teleportauduttiinkin me jo just jonkun sisälle. Ihan niinku me oltais teleportauduttu ton päälle. Hei! Mä olisin halunnut siihen kyytiin. Mehän ei päästä sinne, kun kuollaan ennen sinne. Ai! Liian vaarallinen paikka. Vitsit, se pystyi siltikin vielä ampumaan mua tonne perään. Toi hissi lähti taas ilman meitä. Tää mennä äkkiä tohon teleporttiin ja saman tien siihen mukaan. Vielä se on elossa. Se ei vaan kuole. Se kieltäytyy kuolemasta. No, tästä voi tappaa itteensä, se on toinen vaihtoehto aina. Nyt se taisi mennä sirpalle, eikö se tuo autos? Huhhuh. Täh. Tää johti vaan takaisin tähän näin. Mä en kyllä ymmärrä yhtään mitään. Tuolla edelleen heiluu toi yksi tyyppi. Pitäisikö sitä mennä morjastamaan? No, ei noin ainakaan kuitenkaan. Mut siis tätäkin nappia on ilmeisesti painettu jo. En mä tajuu mitään tästä. No niin, nyt mä jäin tonne hissin ja seinän väliin ja menin siitä sitten kuoliaaksi. Vaarallinen ympäristö, kerta kaikkiaan. Mut siis, jos mä hyppäisin nyt tonne ajoissa, niin mä saisin tuolta pari terveyslaatikkoa. Ja sieltä avautui tämmönen secret area. Aha, täältähän saa vaikka mitä. Kiitos. Se tuli tarpeeseen. Mitäs sitten? Me ollaan taas täällä samassa paikassa uudemman kerran. Pitäisikö tuolla toiselle hissille yrittää hypätä? Meneekö tää jonnekin parempaan paikkaan? Ei. Me ollaan taas tässä samassa mestassa. Tää on selvästi kyllä saatanan suunnittelema tää kenttä. Satan's Dark Delight, kuten nimestäkin voi päätellä, että erittäin saatanallinen meininki kyllä nyt käynnissä. Ja siis täällähän me myös jo käytiin, eikö totta? Täällä joku... Siis täällä on toinen hissi, mutta tää ei lähde käyntiin. Onko tässä joku vika kenties tässä? Vai hetkonen, pitääkö tätä ampua? Ahaa, joo, pitää. No voi helvetti. Ois heti pitänyt ymmärtää. Oisin se heti pitänyt ymmärtää, mutta kun yleensä noin mitä pitää ampua näkyy punaisella. Ja mun mielestä toi näytti enemmän keltaiselta. No, en tiiä.
onko toi nyt punainen vai keltainen? Ehkä se on sitten punainen, sovitaan niin. Eli meidän pitää mennä tähän näin ja ampua tota, niin sitten me päästään matkalle, no niin. Ja mitä sitten? Olipas se kova väijytys. I got a bad feeling about this. No niin, ja sieltähän se tuli sitten heti öllimölli. Meidän iloksi, ja sit me kuoltiin omiin granaatteihimme. Mitähän tostakin olisi tarkoitus selviytyä? Ovi meni nimittäin kiinni meidän takana heti, kun toi tapahtui. Hetkonen, tuolla on muuten toi salama-arpi, salama-kanuuna. Meidän pitäisi päästä sen, saada se käsiimme, niin ehkä tää sitten onnistuu. Toisaalta raketin heitä näyttää olevan ihan toimiva ratkaisu myös kyllä. No niin. Siitä me saadaan nyt tää salamakone. Joka lienee tämän pelin tehokkain ase. Ja toi on nyt vissiin exitti täältä, mutta sitten täällä pitäisi olla nyt sitten vaihtoehtoinen exitti. Jossakin täällä vai? Joo, tuolla. Tonne kun hyppää, niin me päästään salaiseen kenttään. Wiip! Tähtiportti. Astutaan tähtiportista. Oho. Ja salaisen kentän nimi on semmoinen kuin Haunted Halls, eli hallit, joissa kummittelee. Kummituskäytävä. On ehdottomasti ärsyttävimpiä vihollisia tässä. Ne ei suostu kuolemaan kauhean nopeasti, siis ne heittelee näitä granaatteja joka paikkaan. Ja sit niillä on vielä tuo ikävä moottorisaha. Onneksi niitä voi sähköttää tollain. Se on hyvä. Paitsi sit myöhemmin tässä tulee vastaan noita sellaisia kolmijalkaisia hämähäkkityyppejä, ne on vielä ärsyttävämpiä. Kun on käristysmeininki päällä.
opened elsewhere. Onneksi se tipahtui tonne alakertaan. Se oli vähän yllättävää. Vastaan tuli. Jälleen kovat testit käynnissä siellä suunnalla. Nyt on yhteensä 3 kaiutinhommaa, joista valita millä kuuntelee samaa konetta. Yksi koneen omat, toinen televisio ja kolmantena toisen koneen kaiuttimet eli radio. Selvä. Siinähän sitä onkin sitten. Plus sit kuulokkeet on aina vaihtoehto. Kytkee kaikkiin näihin. Tuolla on se hämähäkki hirviö, mistä mä puhuin. Se ampuu sellaisia hakeutuvia ohjuksia ja se ei ole yhtään mukavaa. Pirun ogret. Nyt mä oon jumissa teidän kanssa täällä hississä. No niin, ja sieltä ogre, yksi ogre lisää. Missä se oli? Tuolla. Kuolikohan se nyt? Ei, vielä elossa. Nappia on painettu. Mikäs täällä nyt sitten on tehtävänä vielä? Täällä on vaan tämmönen kone nyt sitten. Onks tää teleportti joku uusi? Jaha, se olisikin sitten siinä. Olipas tylsä salainen kenttä. Nää Quakein kentät on pikkasen tylsiä mun mielestä, ja toi oli kyllä salakentistä mälsin ehkä, mitä mä oon tähän mennessä nähnyt. Siis salakentänhän pitäisi olla jotain siistiä, mutta toi oli vaan niinku, no, yksi kenttä lisää. Mut sitten me päästään tuulitunneleihin, ja tää on sen sijaan hauska kenttä. Paljon hauskempi kuin toi salainen kenttä äsken. Täällä mennään niinku tämmösissä rööreissä, mitkä imee ja puhaltaa silleen. Missä käy kova tuuli. Tuulitunneli. Jump up here. Whee! This air tube is sealed. Tämä on vähän niinku Super Mario, että me hypättiin tuolta tunnelista. Tultiin tohon ulos sieltä. Me voidaan hypätä toiseen tämmöseen rööriin. Whee!
It's a me! Ranger! No niin, älä jää seinään kiinni. Seinään kiinni jääminen on aina huono vaihtoehto. Otetaan uudelleen. Mui jahuu! Pääs yllättää sitten selän takaa ilmeisestikin. Vitsi, noi on vaarallisia olentoja kyllä. No niin, onnistuin sitten räjäyttämään itse. Siis 3 rakettia se vaatii naamaansa ennen kuin se suostuu kuolemaan. Se on aika tiukka olento. Sen voi yllättää. Yllätys! No ei se siltikään kuollut vielä. Suojapuku, että me voidaan mennä tänne limaa uimaan. Mutta täällä on niin pimeätä, että eihän täällä näe mitään. Miksi me voidaan uida tää limas? Mitä hyötyy siitä? Ei mitään. Jos painaa nappia, niin mitä siitä tapahtuu? Nyt se jää jumiin tohon ilmaan. Ai, niitä oli vähän pikkasen liikaa siellä. Pilipom. Tää on nyt sit auki tää rööri. Päästään jatkamaan täältä. Apua! Liikan monta taas tulee kerralla. Kone, mitä nyt me jouduttiin veden alle? Mitäs täältä löytyy? Lisää kuolemaa. Ei yhtäkään terveyslaatikkoa tai mitään muuta kivaa. Noniin. Player sleeps with the fishes. Mentiin nyt uimaan kalojen kanssa sitten. Mikähän on oikea ase? Tuo oli niin vaarallinen ympäristö täällä. Ei näköjään ainakaan toi, koska me onnistuttiin räjäyttämään itsemme sillä. Kokeillaan vielä uusi yritys. Ei. Päästäkää ohi, ette päästäneet. Täältä sai vähän terveyttä onneksi. Hetkonen, toi on tullut tonne uimaan tonne. Hän saa sen täältä.
reijitettyä kätevästi. Mitenkäs täältä Jorpokosta nyt pääs sitten kuiville maille takaisin? Ei mitenkään. Täällä ollaan nyt. Hetkonen nyt. Kai täältä nyt jotenkin olisi tarkoitus päästä poiskin. Hei, mä oon täällä alhaalla, tulkaa nostamaan mut ylös. Mitä ihmettä? Eiks täältä nyt pääse mistään pois? Hienoja varjoja tossa taas tulee, mutta... Eikö hetkinen täältä? Joo, niin joo. Tuolta mä tulin, joo, se oli se rööri, eli tää on sitten exit-rööri. Wiii! Onks toi joku eri paikka? Se vaan puhaltaa mut ulos. Tää on, niin, tää on se sama paikka, mä vaan menen tolleen ympäri tästä tolleen. Uii, justiinsa. Ja nilkka nyrjähti. Sen toinen kaveri. Tulee mieleen vähän Doom. Doom, kun on kaksi tällaista isoa hirpakettä. What the fuck? Mikä ääni toi nyt sitten luulee olevan? Täällä on joku tämmönen vessan kytty sitten, mihin tää ilmeisesti upota. Onko tämäkin kenties viemärikenttä? Ehkä tää ei oo ihan perus viemärikenttä kuitenkaan. Et koneen, täällä ei saanutkaan happea. Ai ai, täällä oli seinä vastassa. Saaks tuolla happea? Tulee vähän hengen ahdistus täällä jo. Mutta tää ei jatku tähän suuntaan myöskään tää homma. Mikäs toi juttu nyt sitten on? Mä
Tää on nyt sit taas tää varppiputkipaikka, mut tuolla ei me ilmeisesti vielä olla käyty. Jipsi! Anti olla. Joku kuoli vielä tossa sen jälkeen, kun mä olin päässyt jo tän pelin läpi. Eli ilmeisesti ne tappoi toisiaan siellä tai jotain. No joo, se oli Wind Tunnels ja se oli paljon hienompi kenttä kuin se edelleen kenttä. Eli siinä oli joku tämmönen gimmikki, tämmönen erikoisuus. Eli nuo nimeltä mainitut tunnelit. Mun mielestä tässä Quakeissa voisi olla enemmän tollasta, missä näissä kentissä on niin kuin joku erikoisuus, koska muuten nämä on vähän tämmösiä tylsiä. Tylsän harmaita tämmösiä, aina linnamaisemia. Mikäs nyt sitten? Chambers of Torment. Se on tuo kidutuskammiot. Aika paha. Kidutuksen kammiot. Saatiin taas näkymättömyysviitta, mutta silti noin kaikki viholliset näkee, mutta että se on vähän, tuntuu olevan vähän turha laite. Tuolla on tommonen hämähäkkiotus. Niitä sanotaan voreiksi. Ei osaa myöskään kumartua tää tyyppi, niin se ei pääse ryömimään tosta raosta. Miksi noi on ärsyttäviä noi jutut, kun ne seuraa vaan loputtomasti? Niitä ei voi väistää. Player was exploded by a vore. Niin siinä käy. Herkästi. Mä oikein tiedä, että mikä se taktiikka noita vastaan olisi. Pystyis noin ampumaan ilmasta noin jutut ehkä. Kultainen avain näkyy tuolla yläkerrassa. Ärsyttävät granaattimiehet. Wow, se hyppäs sieltä
niskaan. Vielä niitä yksi siellä ainakin näköjään. Jaha, tää olikin eri paikka, mihin me jouduttiin. Apua! Ehi! Kolmen eri miakan iskun kohteeksi kun joutuu, niin siinä ei hyvä heilu. No niin, ja sit jos käy noin, niin sekään ei oo kauhean heilu. Missä se yksi granaatin heittelijä oikein on? Tuolla. Ja tonne pääsee siis tonne ylös nyt sitten, kun paino tosta napista. Mennään sitten tänne näin keräämään kaikki tarvikkeet täältä. Ei se auttanut siltikään. Siltä tulee turpaa ja nyt se hyppää meidän niskaan taas. Piru viekö väisti meidän molemmat isku. Vitsi, noi tulee tuolta nurkan takaakin noiden projektiilit. On kyllä todella ärsyttäviä tyyppejä. Miten niitä pitäisi väistää? Tai vaan juosta mahdollisimman kauas. Vissiinkin. Sweet, is this the same run from a few months ago? Yeah, I'm continuing with episode 3. We went through episodes 1 and 2 previously, so... What the heck? Jesus, trap! Like pictures of Jesus on the floor, and if you step on them, you die. Yeah, I don't really remember the levels, like the individual levels either. Because like a lot of these Quake maps are like, I don't know, they're kind of drab, kind of generic. And of course with the graphics update, things also look a bit different, so... supposed to avoid like the projectiles of these spider creatures because they follow you
and they even round go around corners and stuff like that, so it's quite annoying. Dimension of the brown, yeah, with some maybe dark reds and some blues, but mostly just like brown. And also there's like some way to get in there, some sort of secret, because there's an armor there, but I don't know how that happens. Okay, so now I'm completely lost. This is where we started out. So do you know what happened to the groups and stuff like that? Because now there's tags, which is a good thing, but like the groups were kind of a thing, like communities and so on. Like, are they still a thing? Or what's going on here with Twitch? Because I just noticed that today there's tags instead of like communities. Like if you look like under the game I'm playing, you used to be able to pick like three groups or communities or stuff like that, but now there's tags, and they're like predefined categories. You can't form your own. So it's like a new thing. Okay, what? And what's the point of this? I'm just stuck here, I guess. Yeah, like I haven't seen any announcement either, like we're retiring the communities or groups or whatever they were called, so I don't know, maybe they're still out there and they're just like trying out this new tag thing, which again I think it's a good thing to have like many tags, because like the three communities was kind of limiting in how you can describe your stream. With the tags, there appears to be no limit, so you can accurately describe your content. There is actually a politics tag, but I guess the tags are like picked by Twitch itself, so you can't like form your own thing. Yeah, I agree that it served a purpose that there was like a limit to it, because that's where your stream, if you can select all the groups, then your stream will just show up everywhere, but like, yeah, three was just too few. But like, now I'm completely lost with the map here, because this is Jesus Trap. And there's like a... There's the rune, because we're like trying to find these ancient runes, but how to get up there? Whoa. Okay, this was the nail trap room, and this is not a good room to be in. So...
hear someone like whispering in here, but... is this a new place? No? No, I've been here. I'm just going around in circles, it appears. A button in the nail room. Was there a button? But was it a push button? Because that means I've pushed it already. And where am I now? Hey. Ooh. It's a secret. Well, like I said, there had to be a way to get behind that thing. But this still leaves us with the dilemma of where the heck are we going? Yeah, we did actually discuss the latest Doom 2 100%, because you couldn't 100% Doom before, but now it's actually possible without cheats. But like my advancement like ends here, but isn't there any way to get like up so there somewhere? I guess not. I guess this is just like, yeah, that's the beginning of the level, so I guess this was just like a thing you can go here and... Yeah, I guess. This is, Chambers of Torment, so it is kind of tormenting us at this point. E3M6. Yeah, this was just a secret place, so nothing here. And the soundtrack is pretty good on this level, though. And then we have this place. Like, it's the same places over and over again. Jesus Trap. And this place. Like, I can see the objective there, but... And like, there is a button here, but I pressed it. And there's no, like, shoot buttons. No buttons I can shoot. Oh, isn't this annoying? Yeah, but I think like I was up there. Like, I think I brought this thing like down earlier. There's no map. Like, I agree that it's like nice to like find the correct way to go, but when there's no map, that kind of annoys me. Like, is there a secret down there maybe? No, it's just a death pit. Just a pit of lava. Did you open the gold door? It doesn't look like I have a key. I mean, there should be like... Shouldn't it be visible on the screen? So maybe we don't have the gold key. Is this a new place? Ah, okay. It was a new place.
It might have been silver or it might have been gold, but I can see the objective now, so we're on the right track. But like these spider things are like very annoying. Don't go down there. Okay, now here we go. And of course there had to be to be a trap there, because of course there is. Let's give him the shocker. And of course there's another one, so it's a double trap. Here we go. You got the rune. Okay, so that was like actually the end of the episode. Like there was no boss, no big battle. It was just like the last enemy was just a couple of those like fiends. So kind of a weird design choice there, but I think they're like ran out of time or ideas or something like that with this. Like we couldn't afford like a big enemy, sorry. So what's going on? The charred viscera of diabolic horrors bubble viscously. Like they went through a dictionary to find all these words. As you seize the rune of hell magic, its heat scorches your hand and its terrible secrets blight your mind. Gathering, goddamn, it's hard to read. Gathering the shreds of your courage, you shake the devil's shackles from your soul and become ever more hard and determined to destroy the hideous creatures whose mere existence threatens the souls and psyches of all the population of Earth. Whew. Yeah, they got like a first boss on the first episode, and then after that it's like nah, we can't afford any other bosses. So now if you have trouble getting hard, you need the rune of hell magic apparently, because with that rune you become ever more hard. So just in case you have that problem. I'm not implying anything, but you know, you gotta use some hell magic. Okay, so that was episode 3, and we might go through episode 4 as well, but I think I'll take a very short break. I'll be right back with episode 4 of Quake.
And we're back, and we have seemingly lost the game again. Let's get it back online. Here we go. And like, I just realized that it's actually not like remembering that we actually went through episodes 1 and 2, so there should be like this blocking thing here. So we can't actually get to Shub-Niggurath's pit, which is the last level. So we'll kind of have to cheat there, but let's go through episode 4 before that. This is the fourth episode, The Elder World, Your Worst Nightmares Come True. Alrighty then. I think